Se varmaan tää juhannuksen. Vittu keski on koiralla. Keittyy saatana noin. Ota vähän jahvaa. Niko näyttää reissiltä. Se oli kun Niko Linna Niko on koiralla keski jakaa. Ei tulluko pikkusen vaan? On lähtenyt vaan just. Tuliko parempi olla? Ei Toiko tosi esisti. pikkusen tuli, mutta ei saanut Mulla oli tulemaan justiin sama. Mä oksetin, heräsin aamulla, niin oksetin aivan saatana. Mä työnsin, mutta kun ei tullut semmonen ihan pikku. Sun pitää juua vitu. Niin mä Tuli yritin. aivan tilkka vaan. Mullekin tuli aivan tilkkaa, mutta ei vaan saanut tulemaan. Koira vaan lähtenyt juhannut. Ei se niinku sä ajattelit pystyy ykköset yllä keski jakaa. Keski vittu jakaa. Tää tuli se tilkka, niin mä kuvan tää. Kattokaa. Tämä näin. Jes, siellä on, siellä on, älä pilaa Ei jakaa. kannata laittaa vielä mitään suuhkuun. Ne tulee muuten ylös. Tai sitten jos sä haluat oksentaa, niin syö jotain, niin ne tulee vaan. Ei. Sillä on vittu keski jakaa. Tuu tänne. Lamke. Lady. Onko tuolla paperia? Nyt se on naa.